Ja sen jälkeen kun se on sanonut go, niin nyt sitten kaikki mitä me täällä tehdään, eli jos mä täältä menen vaikka johonkin toiseen osoitteeseen kokonaan, avataan tähän nyt vaikka Turun kotisivut. Näin, siitä on Turun sivuja, mutta myös, ja siis sillä ei ole väliä mistä sovelluksesta on kyse, eli vaikka ollaan työpöydällä ja poimin täältä vielä jonkun laskimen vaikka tuohon. Näin. Ja niin kuin näette, niin tuolla alhaalla on koko ajan tuolla screencast-läpikin nämä katkoviivot täällä alhaalla. Ja kun tehdään tallennuksen olisi valmis, eli nyt on sitten tässä ilmaisversiossa on maksimissaan 15 minuutin pituisen videon, joka on enemmän kuin riittävästi tämmöiseen niin kuin opetusvideon tekemiseen. Eli semmoinen hyvä opetusvideo ei ole kovinkaan monen minuutin pituinen. Et mieluummin pilkkoa se asia vaikka pienempiin, sit, jos teillä on